Arkovain eksyneet lapsipanas, jotka niitellä paimentajat tien käyvät. Oliko Jeesus Kristus yksinäistä, vaiko ainoastaan yksi meistä? Siis ei oo laadukasta, sieltä saa nähdä. Onko juoksevissa puroissa tosiaankin niin paljon imaltavaa kultaa, että sillä voisi ostaa polttavan tulen oikeudet merten sekä taivaan? Onko jalkiviä niin paljon, että ne jokaisen kuninkaan rikkomaan riittää? Onko niitä niin paljon, että ne voisivat pelastaa lopultakaan mitään? On niin yksinkertaista uskotella olevansa päivä, joka ei milloinkaan laske. Olla kaukaisten hailakkaan vuorten takaa nousevassa teidän paiste. On niin vaikea myöntää olevansa vain satunnainen kuiskaus. Olla päivän kaja, joka aina likempänä kuin aamua on hiipuva ilta. Hetken päästä nähdään mies taas.